Rakkauden autokorjaamo on semmoinen hulvaton ryhmä rämää porukkaa, jotka lähtee vähän sekoittamaan tonne kaupungille. Trio Casanovat-niminen tanssibändi. Heidän autonsa hajoaa ja he päätyvät Jormala-nimiseen pieneen kylään jossain päin Keski-Suomea, josta löytyy siis lähin autokorjaamo. Kaikissa esityksissä tarvitaan kaunis neitokainen. Autokorjaamoa pyörittää Heikki Silvennoisen esittämä hahmo. No Heikkihän on täällä näin. Jukebox-musikaali, jossa on 5 karismaattista näyttelijää lavalla. Niin hän ei tänään päässyt paikalle, mutta kesällä kyllä on. Ja meillä on nyt esitys täynnä tuttuja hittejä. No mun mielestä oikeastaan ihan hauskaa olla näiden miesten ympäröimänä ainoana naisena. Mä pääsen vierestä katselemaan näitä hulvattomia veikkoja, kun ne touhuilee kaiken näköistä. Jokainen niistä on oma persoonansa. Samppalinnahan on yksi Suomen legendaarisimpia kesäteattereita, niin Ei kauaa tarvinnut kyllä miettiä, että lähtisin. Mutta mä tiedän, että ensi kesästä tulee aurinkoinen ja hauska. Toivon, että tämä saa sellaisen vastaanoton, että ihmiset lähtee sieltä hyvillä mieli. Haluttiin tehdä hauska show. Saa nauraa paljon, saa laulaa paljon. Hyvä jengi, mahtava käsikirjoitus, niin kyllä, I'm all in.